Tää on ruokavinkki, koska tää paskatupe ei oikeesti sulata yhtään musiikkia, niin meidän täytyy tehdä silleen, että musiikki on täällä nyt pois ja täytyy ottaa täältä. Täytyy sanoa, että mä oon nyt munasilteen täällä. Munasilleen, munasilleen, kohta ollaan munasilteen. Joo, te näytetään sitä munasilteen juttua. Tarvitaan vettä. Siis täällä. Että varmistetaan se, että ei tuu vittu munaa näkyviin tänne YouTubeen. Niin otetaan tästä tätä vettä tälleen. Tätä on hyvä rapsutella väliin näitä vehkeitä. Ja Amerikassahan oikeesti lisääntyminen tapahtuu silleen, että sieltä tulee se haikara, mikä tuo ne lapset. Amerikassa tulee lapset silleen. Saunassakin käydään vaatteet päällä. Siellä on pätkän verran otetaan kutoselle. Tuolla on lihaliemikuutioita. Siinä on lautanen. Tai tää on kyllä hellan levy, mutta siellä on nyt pikkasen kaikkea kivaa tarjolla. Ökkömölliä. Laitetaan sinne, mikähän levy sinne saataisiin. Se ei ole koskaan otettu levyä päälle yhtä aikaa, vittu. Otetaan se tällä kertaa päälle, kun tärkeetähän on polttaa sieltä hellasta ne ökkömölliäiset. Sinne hellaahan. Vittu kun nää on nää Lidlin vittu lihapyörukat, vittu kun nää saatana tällaisia vittuja sinne tippu sinne lattiallekin jotain. Perseestä on. Oikein perseestä on. Vaatii sellaista tietynlaista. Meillä ei oo ollut kuin tällainen taiteellinen näkemys täällä. No mutta sillä mennään. Noin lähti pyörimään tää levy. Niin kuin näette, niin levy lähti toimii. Meit loppu muuten akku tästä saatana kamerasta. Tarvikkeet. Makarylliä ja akunvaihto. Ei ole koskaan tehty tällaista juttua, mutta nyt tehdään. Putsataan toi levy tuossa. Ihmiset, pitäkää joskus sitä levyä päällä. Sieltä pääsee nämä saatanan systeemit vittu eroon. Siinä on niitä rillitassuja, mitkä mä dyykkasin. Nää on siis haettu 26.7. roskalaatikosta. Nää on roskikset tullut, kuulkaa nää. Nää on ihan hyviä. Kiitos valintalo oikeesti. Grillitassuja. Otetaan ne sinne niin. Ja tässä meillä tää levy nyt puhdistuu. Puhdistuu. Tosi se maksaa vähän sen kyllä. Mikä tässä porisee? Joo, hyvältä kuulostaa. Otetaan tosta makarylliä. Näin tulee herkkujen herkku. Saadaan hellastakin puhdas kertaheitolla. Tosta vähän makarylliä. Makarylliä! Ketkä haluaa kunnon ruokaa, on täällä tarjolla. Makarylli! Se on se Raision makaryllipuu, mikä toimii aina ja iankaikkisesti. Aamen!
Aamen! Mut sinne niin ja... Kuten näette, niin levy puhdistuu siinä. Mä oon siis täällä... Kukin saa keitellä ihan miten haluaa. Ja jos te haluatte imuroida siellä joskus vittu elämänne aikana, niin mielepoluimuri, poluimuri auttaa. Nyt sitten nähdään, että tää ei enää kauheasti tässä käyhää, että kohta meillä on ihan oikeasti selviydytty tästä asiasta. Näin meillä siivotaan tää hella. Niin niitä kannata pyyhkiä. Sen kun kutoselle vaan ja... Ei se maksa kuin 50 senttiä euron tai jotain tällaista. Niin kuin näette, niin tää on ihan puhdas. Tää hella kohta. Tää kohta ainakin. Ja sitten siihen voi laittaa, voidaan laittaa se jo kiinni. Se ei enää sauhu ollenkaan. Te huomaatte, että... Ei tässä ole mitään ongelmia saada tätä hommaa kuntoon. Nyt voidaan huoletta laittaa se lautanen siihen, tai kattila, tai ihan mitä vaan. Tuohon noin, ja kas huomataan, että eihän se basilisko sieltä hyökännykkää yhtään mihkään. Siis nää, mitkä nyt oikeesti luulee, että tästä hellalta, missä on pieniä jäämiä, niin, et sieltä hyökkäis jotain vittu sinne ruokaan. Hyökkääks se nyt tonne oikeesti vittu tuolta alhaalta tonne ylös? Ahaa, vittu tää basilisko tietääkin vittu, että täällä ollaankin vittu syömässä saatana. Sinne hyökätään. Ei. Nää vittu saatana terhimaijat ja vittu mitä saatanaa täällä onkaan Sirpa Annelia, niin vittu haistakaa vittu. Se basilisko ei hyökkää tuolta vitun hellalta tonne ylös. Vaan oikeesti te saatanaan annakaisat ja... tulkaa tänne joskus kylään, Basiradio Studio tonne noin kylään. Niin tämähän nyt oikeesti vaan tulee tää lämpö. Tää lämpö siirtyy tästä niinku vittu tästä hellalta, vaikka siellä olisi kuinka paljon 100 miljardia, biljardia, vittu saatanaan lämpöä paskaa tätä basilliskoa. Mä oon muuten pasi. Basilliskoa olis tuolla hellalla, ne ei kyllä siirry millään tavalla tonne hellaan. Nyt on sitä mieltä, että tää on vaarallista ruokaa, kun tää on dyykattuukin vielä. Niin, ja mun hella on tällainen näin. Miten tää nyt oikein menee? Ruuvejoki siellä on, saatana! Hyppääks ne ruuvit sieltä ruokaa? Tai oikeesti hyppääks se basilisko sieltä saatana oikeesti vittu sen Maijan mielestä oikeesti sieltä vitun tuolta alhaalta. Tämä kauhea kerrostuma mikä tuolla on. Niin hyppääks se tonne kattilaan. Kertokaa mulle. Ja tuleeks mulle nyt ruokamyrkytys tästä kun mä tän syön. Mä just mietin, että mitähän mä tänne laittasin muuta sekaan. Mä en oikein tiedä, mitä mun pitäisi laittaa. Tuolla on vielä joku makkaran pätkä. Laitetaan sinne makkaraa. Makkaraa! No niin, no sinä tulit siihen. Ei tuu. Se on raikas ja ravitseva vaihtoehto. Laitetaan sinne makkara sekaan. Täytyy kyllä muistaa ronttiakin. Niin, oot nätisti siinä istumassa saatana. Olisiko täällä mitään tässä pakastimessa? Otetaan tuolta. Vielä tuonne kiehumaan. Otetaan tuolta vielä kiehumaan saatana tänne.
Oho. Miten mä saisin... Nää pyörimään saatana tänne. Oi oi, ku tuulee. Otetaan tää. Ei oo kuvaajaa ihan sen takia, että olen täällä yksin ja olen suuri. Täällä ei saa munat vilkkua, kuulkaas ihmiset. Sen sijaan täällä saa vilkkua mikroaaltouunin iloinen vilkehdintä. Laitetaan se sinne, saatana. Munasilteen olen täällä vittu tällä hetkellä. Se ei saa näkyä tässä vitun paskatuubissa. Pitää vaan saada nyt tää saatana tästä jotenkin irti. Rontti ei koske. Ei. Katsotaan, kun saatais sieltä joku makkara irti. Ja tämähän ei oo vittu oikeesti suositeltavaa, että killutaan tässä mikroaaltouuni edessä, mutta nyt me killutaan mikroaaltouuni edessä. Me haluamme saada tuoretta makkaraa ja nauttia vittu tästä elämästä, miten tää homma menee. Meillä siellä vittu saatana vilkkuu oikeesti kahtilallinen raikasta ja ravitsevaa ruokaa! Ei tekis mieli sanoa, että parempi. Aina vetää. Pasi Viherahon keittiössä on aina paremmat sapuskat kuin ravintolassa. Näin se vaan menee. Täällä ei vittu oikeesti jyllää mitkään saatana Eviran määräykset. Me saadaan tehdä tää ruokavinkki niin kuin me halutaan. Kyllä. Aina kun tehdään paremmin kuin viranomaisten määräykset, niin aina menee paremmin. Noin irtos sinne kiehumaan, saatana, ja hyvin menee. Siellä nyt kiehotetaan näitäkin vitun nakkimakkroita jonkun aikaa, ja ai vittu, että tulee hyvää. Ja toi jyrkki saa maistaa nyt yhden makkara. Se oli sun raaka. Tää pitää keittää hetkisen. Noin. Me ootellaan tässä nyt tätä raikasta ja ravitsevaa makkaran makkaraa. Mites me saadaan nyt ihan oikeesti tää... Ei me saada mitenkään. Tosta vähän painetaan näitä alaspäin. Jakomieli vääntimeli, kun tää lenkki avain. Hyvää tulee! Nyt annetaan sen vaan, kuulkaas, vittu kiehua. Se on ihan sama, onko se lusikka vai onko se vittu lenkki avain vai mikä saatana. Nyt lisää viinaa! Käydään katsomassa täällä. Tää näyttää oikein hyvältä. Tää makkara jakselee hyvin siellä. Oikein. Nyt se makkara siellä terävöityy ja siellä ne rillitassut porisee siellä hellalla, missä on kuulemma jotain jäämiä. Mut mä en tiedä, hyppääks ne jäämät sieltä jotenkin tonne keitokseen. Mä oon sitä mieltä, ettei ne hyppää, et se on ihan sama, vaikka siellä olisi vittu saatana käytetty pillu vittu siellä saatana lautasella. Lämpöhän sieltä vaan siirtyy. Ei noi vittu ruuvitkaan hyppää, niin mä oletan, ettei ne kyllä ne hyppää ne saatanan bakteerikukseksaan basiliskot. Ei hyppää sieltä. Kattokaa, miten hyvää ruokaa sieltä oikeesti tulla tupsahtaa. On, kelpais vaikka saatana tuksulle vittu nää ruuat saatana. Ai vittu, kun tulee hyvää. Rillitassua ja makkaraa, mikä pitää paistaa, ja nyt se kyllä keitetään siellä mukavasti. Te ette kuule tiedäkään, miten mukavasti tää pitää keittää. Tää pitää antaa kiehua rauhallisesti ja rakkaudella tää ruoka.
Ai vittu, ihan oikeesti vesikielellä saatana tulee olotila täällä. Hei vittu, tätä tuoksua tuoksen nautilleskella täällä nautiskellessa. Nyt te kaikki... Lihaliemmi kuutioita mukaan. Tuolla hellan kunnolla ei ole niin väliä. Tärkeintä on se lämpö, se tasainen lämpö. Myöskin kun te olette keskenänne siellä, saatana. Ihan oikeesti. Tasainen porina ja tasainen lämpö. Pitäkää se mäntä liikenteessä ja antakaa sinne rasvaa. Rasva on tärkeä. Myöskin täällä ja joka puolella on tärkeää, että rasva liikkuu ja liukastaa tämän tilanteen. Kattokaa, huomatkaa tämä tasainen kiehuminen, mikä täällä on. Ei tarvita ku vittu makarylliä, grillitassua ja lihalientä. Voidaan laittaa se yksi lihaliemi vielä lisää tänne. Se on tärkeetä tää lihaliemi täällä, kuulkaa ihan oikeesti. Tässä on sitä rasvaa. Tää on niinku sitä liukastetta, mikä antaa elämän eliksiiriä. Sille männälle pitää antaa sitä vauhtia. Oikeesti. Mäntä tarvii rasvaa, noin. Sitä siellä tuli ja... Ei siinä mitään, kuulkaas, höyläten ja viilaten, ei siinä mitään, antaa mennä poristen, saatana, tässä meillä on ruokavinkki, kuulkaa, valmiina. Tätä makarylliä, lihalientä ja tätä makkaraa, mikä pitää vittu kypsyttää, tää ei oo semmoista makkaraa, mikä voitais suoraan syödä sydämeen, mutta tällä mennään eteenpäin. Makkaraa, saatana, mitä voidaan käyttää yhteen sun toiseen tarkoitukseen, ja nyt me se syödään, kyllä me ei laiteta minnekään aukkoihin sitä, vaan me syödään se. Nami, nami. Tässä oli Pasi Viherahon ruokavinkki oikeesti teille kaikille rakkaille ES-jonneille ja kaikille rakkaille kansalaisille. Nam, nam. Tehkää kolkaa samalla tavalla. Muistakaa tää tasainen lämpö, läheisyys ja ihanuus. Nam, nam. Nami, nami ja pusi, pusi, vittu oikein. Nam, nam.